Lämpimästi tervetuloa eduskuntatutkimuksen keskuksen presidentin vaalisarjaan. Minun nimeni on Annu Perälä ja olen yksi tämän luentosarjan järjestäjistä ja eduskuntatutkimuksen keskuksen tohtorikoulutettava. Eli meillä on täällä nyt käsillä tämän päivän toinen luento ja luentosarjan neljäs luento. Tänään me pääsemme kuulemaan, mitä mieltä SDP:n presidenttiehdokas ja kansanedustaja Tuula Haatainen on presidentin roolista ja tehtäväkentästä. Yleisön päätteeksi teillä yleisössä on mahdollisuus esittää Haataiselle yleisökysymyksiä. Tuttuun tapaan tämä luento myös striimataan ja on katsottavissa jälkikäteen videotallenteena. Ennen kuin aloitamme, voisin sanoa vielä muutaman sanan Tuula Haataisen henkilöhistoriasta. Tuula Haatainen on valittu eduskuntaan ensimmäisen kerran jo vuonna 1996. Hän on toiminut kansanedustajana yhtäjaksoisesti aina vuoteen 2007 saakka. 2000-luvun alussa Haatainen toimi ensin opetusministerinä ja sitten sosiaali- ja terveysministerinä Vanhasen ensimmäisessä hallituksessa. Ministerin uran jälkeen Haatainen siirtyi Helsingin kaupungin apulaiskaupunginjohtajaksi vastaten sivistyksestä ja henkilöstötoimesta. Lisäksi hän on toiminut myös Kuntaliiton varatoimitusjohtajana. Eduskuntaan Haatainen palasi vuonna 2015 ja toimii nykyään sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtajana. Haataisen tämänpäiväinen luento käsittelee naisia kestävän rauhan rakentajina ja muutoksen mahdollistajina. Toivotetaan Haatainen oikein tervetulleeksi. Kiitoksia. Oikein mukava olla täällä Turun yliopistossa alustamassa. Tämä tuo minulle mieleen opiskeluaikani Helsingin yliopistossa, jossa myös poliittista historiaa sivuaineena opiskelin. Ymmärsin, että täällä on myös mukana politiikan opiskelijoita, poliittisen historian opiskelijoita. Minulla pääaine oli sosiaalipolitiikka ja sitten sosiologiaa myös opiskelin. Eli minun alma mater on Helsingin yliopisto ja on tosi suuri kunnia puhua nyt täällä Turun yliopistossa teille presidentin vaaliehdokkaana. Hyvät kuulijat, minä sain olla mukana YK:n naisten asemaa käsittelevässä konferenssissa Pekingissä vuonna 1995. Toimin tuolloin tasa-arvoasian neuvottelukunnan puheenjohtajana. Tuo Pekingin tasa-arvokokous oli maailman naisille minun mielestäni käänteen tekevä. Nimittäin tuossa kokouksessa naisten oikeudet kirjattiin ihmisoikeuksiksi ja seksuaalioikeudet tulivat osaksi naisten oikeuksia. Tuon asiakirjaan tuli myös naisiin kohdistuva väkivalta ja paljon muita isoja asioita, kuten myös tyttöjen asema. Voi ajatella, että nämä ovat vain sanoja, jotka kirjoitetaan kansainväliseen asiakirjaan toimintaohjelmaan. Mutta voin kertoa teille, että tuon parin viikon aikana niin saimme tehdä todella paljon töitä, että naisten oikeudet voitiin kirjata ihmisoikeuksiksi. Tai että seksuaalioikeudet kirjattiin naisten oikeuksiksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että nainen voi päättää omasta kehostaan, kuinka monta lasta synnyttää ja niin edespäin. Tätä asiakirjaa kehitysmaiden naiset voivat käyttää nyt hyödykseen, kun he toimivat naisten oikeuksien puolustamisessa. Kansainvälinen uutistoimisto Reuters uutisoi, että Suomen valtuuskunta on aktiivisin ja otti kantaa kaikkeen. Ja niin me kyllä tehtiin. Me toimittiin EU:n sisällä ja me toimittiin myös ulospäin. Kyse ei ole mistään pienestä asiasta tässä kokonaisuudessa, kuten varmasti olette nyt viime viikkojen aikana nähneet tämän Me Toon kampanjan. Minusta sekin kertoo siitä, että kyse on rakenteellisesta epätasa-arvosta, joka vielä meillä yhteiskunnassa on. Yhdysvaltalaisen elokuvatuottaja Harvey Weinsteinin liitetyt useiden kymmenten naisten ahdistelukokemukset toimivat tämän kampanjan katalyyttina. Sen jälkeen, kun Hollywood-näyttelijä Alyssa Milano pyysi Twitterissä kaikkia seksuaalista häirintää kokeneita naisia vastaamaan Twitter-viestiinsä Me Too, niin tällöin sosiaalinen media alkoi
täyttyä samalla tavalla kokeneiden viesteistä. Sen jälkeen me olemme saaneet lukea lehdistä häirintäkohuista ruotsalaisissa mediataloissa tai Euroopan parlamentissa ja jopa täällä meillä Suomessa koululaitoksessa. Ruotsissa on nähty laajoja mielenosoituksia. Myös Suomessa lukematon määrä naisia on jakanut tämän MeToo-hashtagin. Siksi väitän, että kyseessä on ympäri maailmaa rakenteellisesta ongelmasta, joka on ollut piilossa. Ja kuitenkin länsimaissa meillä tilanne on parempi, kun sitä verrataan naisten kokemuksiin kehittyvissä maissa tai maissa, joissa käydään sotaa tai on menossa kriisi. Hyvät kuulijat, teiniraskaudet estävät monien tyttöjen koulutielle etenemistä. Järjestetyt ja pakotetut avioliitot vievät vielä oikeuden päättää omasta kehostaan. Ja tämä on totta tämän päivän maailmassa. Olen eduskunnan väestö- ja kehitysverkoston mukana tai kautta kiertänyt eri puolilla maailmaa ja nähnyt sen myös, mitä tämä käytännössä tarkoittaa tyttöjen ja naisten elämässä. Yksi omaan turvattomiin abortteihin kuolee vuosittain semmoisen suomalaisen keskivertokaupungin kokoinen määrä ihmisiä. 70 000 naista kuolee turvattomiin abortteihin, eli käytännössä puoskareiden käsiin, kun ei ole tarjolla turvallista, yhteiskunnan takaamaa turvallista aborttia, ja kun ei ole väestö seksuaaliterveyteen liittyvä neuvonta kunnossa. No mitä me sitten voimme tehdä näille asioille? Minusta koulutus on ihan se keskeinen asia. Koulutus pitää nostaa vahvasti kehitysyhteistyön keskiöön, ja siinä Suomessa meillä on paljon annettavaa. Myös tyttöjen ja naisten aseman vahvistaminen rinnalla on tärkeää. Tyttöjen ja naisten osallistuminen koulutukseen ja tyttöjen lukutaito laahaa edelleenkin jäljessä poikien osallistumisesta koulutukseen. Ja me tiedämme kuitenkin, että jos me satsaisimme tyttöjen parempaan koulutukseen, niin on todistettu, että voitaisiin puolet lapsiavioliitoista välttää. Ennen kaikkea koulutuksen avulla me voidaan tarjota se näkymä ja toivo nuorille paremmasta tulevaisuudesta, jossa niin miehet kuin naiset rakentavat itse sitä omaa tulevaisuuttaan ja voivat myös nähdä elämisen mahdollisuudet edessään. Suomessa naisten ja tyttöjen oikeudet ovatkin olleet Suomen kehityspolitiikan keskeisimpiä tavoitteita jo vuosien ajan. Tuossa meidän läntisessä naapurimaassa Ruotsissa on reippaasti nimetty ulkoministeriön politiikka feministiseksi politiikaksi. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että päätöksiä tarkastellaan siitä näkökulmasta, miten ne vaikuttavat miehiin ja naisiin, tyttöihin ja poikiin, ja mikä vaikutus sillä on laajemmin yhteiskunta ja sen turvallisuuteen. Tasa-arvon kolikossa nimittäin aina kaksi puolta. Siitä hyötyvät sekä miehet että naiset, ja lisäksi se vahvistaa yhteiskuntaa. Hyvät kuulijat, on harmillista, että tämän hallituksen toimesta kehitysyhteistyön määrärahoja on voimakkaasti leikattu. Se tehtiin jo tämän hallituksen alkuvaiheessa. Ja kun on tarkasteltu, selvitetty, että miten tämä nyt vaikuttaa sitten yhteen keskeiseen tekijään, kuten naisten asemaan kehitysyhteistyö niin kuin kohteena, niin tasa-arvoa tukevaan työhön menevä rahoitus on laskenut 44% 31%, eli ne keinot ovat kaventuneet, joilla Suomi pystyy omaa kehityspolitiikkaansa tärkeintä painopistettä viemään eteenpäin. YK:n Agenda 2030, se ajatellaan aina, että se koskee jotensakin vähän muuta maailmaa, mutta se koskee meitä kaikkia, niin täällä Suomessa kuin myös siinä meidän ympäristössä ja myös koko maailmaa. Naisiin kohdistuva väkivalta, perhevapaiden epätasainen jakautuminen ja voimakkaan sukupuolittuneet työmarkkinat, niin nämä kaikki edellyttävät myös meillä täällä Suomessa määrätietoista korjaamista. Ja itse olen tässä kampanjani aikana korostanut ja korostan aina sitä, että eriarvoisuuden kasvu on se iso yhteiskunnallisen turvallisuuden kysymys. Se on totta täällä ja muualla maailmassa, kaikkialla.
Toimeenpano täällä Suomessa näin ollen ei saa jäädä vain tämmöiselle puheen tasolle, vaan nämä Suomen hyvin valitut suuntaviivat, ne kaipaavat myös tekoja täällä Suomessa. Ja kansainvälisen tuen avulla me pystymme sitten auttamaan ihmisiä myös siellä omassa kotimaassaan. Hyvät kuulijat, YK:n kestävän kehityksen agenda 2030 on ajankohtainen tänä syksynä. Tämä kestävä kehitys ei ole mikään slogan, jota hoetaan. Sen pitää olla konkreettisia tekoja ja sen pitää olla riittävää rahoitusta. Ja meillä on vastuu tästä. Kestävän kehityksen politiikka luo toivoa toivottomuuden keskelle. Siksi nuorten on oltava tässä kehityksessä ihan keskeisesti mukana. Me nimittäin puhumme nyt sukupolvien yli menevistä linjauksista, tavoitteista, joilla luomme parempaa maailmaa nyt syntyville lapsille ja nyt eläville nuorille. Tänään tehtävät päätökset ovat oleellisia sukupolvien välisen oikeudenmukaisuuden toteutumiselle. Tähän mennessä systemaattisella toiminnalla on saatu aikaiseksi esimerkiksi absoluuttisen köyhyyden puolittuminen ja lapsikuolleisuuden vähentyminen kaikkialla maailmassa. Kehitysyhteistyöllä on saatu aikaan se, että yhä useammat tytöt pääsevät maailmassa kouluun. Ja tämän Agenda 2030 tavoitteista viides tavoite kuuluukin yksinkertaisesti saavuttaa sukupuolten välinen tasa-arvo sekä vahvistaa naisten ja tyttöjen oikeuksia ja mahdollisuuksia. Hyvät ystävät, tämä tavoitteen tukeminen on minusta erityisen tärkeää nyt, kun Yhdysvalloissa uuden presidentin myötä uusi hallinto leikkaa budjetteja niiltä järjestöiltä, jotka auttavat naisia ja perheitä perhesuunnittelussa. Naisten oikeuksia kunnioittava perhesuunnittelu tarkoittaa sitä, että nainen voi päättää kehostaan ja siitä, milloin haluaa synnyttää lapsia. Ja tätä rahoitusta leikataan nyt voimakkaasti. Hyvät kuulijat, minulle ulkopolitiikka ja diplomatia, ne ovat dialogia, ne ovat keskustelua ja keskusteluedellytysten luomista, eikä tällaista sulkien pörhistelyä tai lasien kilistelyä kruunujen alla. Ja meidän pitää muistaa, että kaikessa toiminnassa arvot ja asenteet ohjaavat kuitenkin kaikkia päätöksentekoa. Näin on myös ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Hyvät kuulijat, puhun tasa-arvosta paljon, koska näen, että se on ihan perusedellytys vakaalle yhteiskuntakehitykselle. Nimittäin sovinismi-sana on lähtöisin kansalliskiihkoilusta. Siinä tiivistyy sattuvasti vastakohta feministiselle ulko- ja turvallisuuspolitiikalle. Feminismi vastustaa konservatiivista nationalistista ääriajattelua. Olette varmaan huomanneet, että viime vuosina toisen maailmansodan jälkeen luotu maailmanjärjestys tasa-arvoon ja ihmisoikeuksiin perustuvasta avoimesta yhteistyöstä on joutunut monella tapaa haastetuksi. Olemme joutuneet näkemään ympäri maailmaa sen, että kansallinen itsekkyys ja tällainen uhkakuvien maalailu ja protektionismi on saanut yhä enemmän jalansijaa myös demokraattisissa valtioissa. Hyvät kuulijat, huoli omasta toimeentulosta ja köyhyys ja osattomuus, ne kaikki ruokkivat ääriajattelua, niin täällä meillä kuin myös kehitysmaissa. Ihmisten epätoivosta saa voimansa myös populistiset liikkeet, jotka tarjoavat tällaisia hyvin helppoja ratkaisuja komplisoituneisiin ja vaikeisiin ongelmiin. Me emme saa tältä köyhyydeltä ja pienituloisuudelta ja hädältä ummistaa silmiämme, mutta historia on opettanut, ettei ääriajattelua kukisteta myötäilemällä ja antamalla periksi. Minusta feminismi on oikea, liberaalia demokratiaa ja oikeusvaltiota tukeva asenne, joka sopii myös ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Se on luja ja myötäilemätön lähestymistapa, erityisesti kanssakäymisessä epäliberaalien demokratioiden kanssa.
Kansainvälisen oikeuden ja sopimusten kunnioittaminen sekä hädänalaisten auttaminen kuuluvat feminismiin. Sen tarpeellisuus ja ajankohtaisuus on aivan kiistatonta. Hyvät ystävät, nämä ääriliikkeet houkuttelevat joukkoihinsa erityisesti nuoria miehiä, joilla ei ole toivoa tulevaisuudesta. Äärijärjestöt pakottavat nuoria miehiä joukkoihinsa myös sotimaan ja järkyttäviin tekoihin niissä maissa, joissa nyt sotaa käydään. Naisten ja tyttöjen osaksi jää taistelujen jalkoihin jääminen tai siepatuksi ja raiskatuksi tuleminen. Miehet kärsivät, naiset kärsivät ja lapset kasvavat kauhun keskellä. Kaikkien ääriliikkeiden lopputuloksena on tasa-arvon romahdus ja ihmisoikeuksien polkeminen. Siitä tässä on kysymys, tasa-arvosta ja feministisessä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Tämän estämisestä. Hyvät kuulijat, feministinen ulko- ja turvallisuuspolitiikan sisältö lähtee tasa-arvon vakauttavasta vaikutuksesta. Valitettavasti periaate, jonka mukaan demokratiat eivät koskaan olisi syypäitä sotaan, ei yksinään enää kestä kansalliskiihkon ja ääriajattelun painetta. Tarvitaan enemmän. Yhteiskuntien on perustuttava ihmisoikeuksille ja tasa-arvolle. Tasa-arvo ja vakauden yhteys on kiistaton. Niiden välillä on myös syy-seuraussuhde. Tasa-arvoisten yhteiskuntien talous perustuu kestävään kasvu- ja hyvinvointipolitiikkaan. Ääriajattelun taloudellinen ja sosiaalinen perusta on niissä heikoilla. Ei ole ollenkaan sattumaa, että YK:n aseman ja yhteistyön maailman vähättelyä seuraa helposti sapelien kalisteleminen ja voimankäytöllä uhkaaminen. Hyvät kuulijat, Suomen pitää minusta olla kokoaan suurempi toimija myös ilmastopolitiikassa. Tarvitsemme kansainvälistä yhteistyötä, jotta Pariisin ilmastosopimuksen tavoite hillitä lämpeneminen 1,5 asteeseen voidaan saavuttaa. Ja Suomen on osana Euroopan unionia toimittava esimerkkinä muille maille. Globaali eriarvoistuminen, köyhyyden ja epätasa-arvon lisääntyminen sekä ilmastonmuutos ovat nimenomaan uhka tulevaisuudelle. Ilmastonmuutos lisää myös pakolaisuutta. Arvioiden mukaan Afrikan väkiluku yksistään tulee tuplaantumaan vuoteen 2050 mennessä 2,5 miljardiin ihmiseen. Eli 30 vuodessa Afrikan väkiluku tuplaantuu 2,5 miljardiin. Ja se on tässä Euroopan vieressä. Heistä puolet on alle 25-vuotiaita. Kun ihmisillä ei ole puhdasta vettä ja ruokaa, ei koulutuksen kautta näköalaa tulevaisuuteen eikä työmahdollisuuksia. On selvää, että he lähtevät liikkeelle. Tilanteeseen ei auta se, että rajat pistetään kiinni. Täytyy puuttua niihin juurisyihin, siis niihin alkuperäisiin syihin, jotka aiheuttavat kurjuutta ja toivottomuutta. Ja hyvät ystävät, olen vakaasti sitä mieltä, että Euroopan on otettava tässä nyt ohjakset käsiinsä. Euroopan on oltava johtava voima yhteiskuntavakauden edistämisessä, ruoantuotantoon ja puhtaaseen veteen panostamisessa ja koulutuksen parantamisessa nyt Afrikassa. Näin voimme vahvistaa taloudellisesti ja sosiaalisesti ja ympäristön kannalta kestävää kehitystä ja luoda myös rauhan edellytyksiä Afrikan alueelle. Olenkin eduskunnassa esittänyt, että Suomi lähtisi ajamaan voimakkaasti ja nopeasti EU-yhteistyötä, jolla nämä auttamisen kohteet priorisoidaan ja voimavaroja yhdistetään. EU:han on tällä hetkellä maailman suurin kehitysyhteistyön tekijä. EU:n yhteiset voimavarat ja jäsenvaltioiden varat voitaisiin käyttää tehokkaammin, jotta ihmisille saadaan näköala tulevaan. Se paitsi parantaa ihmisten elinolosuhteita, se luo myös uskoa tulevaisuuteen, ja näin ollen se tulee parantamaan myös painetta, joka kohdistuu Eurooppaan. Hyvät kuulijat, nykymaailmassa konfliktit eivät enää juurikaan ole valtioiden välisiä sotia, ja niitä ei enää ratkota näiden valtioiden välisillä keskinäisillä rauhansopimuksilla.
Pysyvät rauhanratkaisut, ne edellyttävät väkivallan käyttöön ajatuneiden yhteiskuntien perusteellista muutosta, jossa osallistetaan kaikki ihmiset ja mukaan otetaan myös naiset ja nuoret tähän työhön. Siksi kehitysyhteistyö on kiinteä osa ulko- ja turvallisuuspolitiikkamme kokonaisuutta, ja siksi olen myös järkyttynyt sen leikkaamisesta. Näin ollen me olemme leikanneet omia mahdollisuuksiamme tehdä sitä työtä, joka loisi meidän lapsillemme kestävämpää Eurooppaa ja kestävämpää tulevaisuutta. Hyvät ystävät, Ruotsin hallitus on edistänyt naisten ottamista mukaan erilaisiin rauhanprosesseihin, muun muassa Kolumbiassa. Ja Ruotsin julkilausuttu feministinen ulkopolitiikka pyrkii näin ollen lisäämään naisten ja tyttöjen oikeuksia, roolia rauhan rakentamisessa ja voimavaroja rakentaa kestävää rauhaa vuosikymmenten konfliktien jälkeen. Ja näillä otteilla, naisten mukaanottamisella, nuorten mukaanottamisella, on saatu myös kestävämpiä tuloksia. Meillä Pohjoismaissa, meillähän on hyvin vahva yhteinen arvoperusta ja me voidaan olla siitä ylpeitä. Ja meillä on myös vahva arvoperusta tällaiselle edistykselliselle ja analyyttiselle feministiselle ulko- ja turvallisuuspolitiikalle, joka soveltaa kaikessa tasa-arvonäkökulmaa, kuljettaa sitä sisälle joka paikkaan. Ja jotta sen vaikutusvaltaa voitaisiin lisätä, minusta sille pitää saada myös jalansijaa Euroopan unionin toiminnassa. Hyvät kuulijat, nyt Suomella on ihan erityinen asema ja mahdollisuus viedä eteenpäin uudenlaista ajattelua, sillä täällä Pohjoismaissa, niin jos ajattelette Pohjoismaiden asemaa EU:ssa, niin joko ne ovat EU-ulkopuolella tai sitten ne eivät ole kovin aktiivisia olleet yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan suhteen. Näin ollen meille tarjoutuu tässä mahdollisuus ottaa johto ja olla edistämässä sitä, että tuomme edistykselliset periaatteet tiivistyvään ja vahvistumaan yhteiseen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan EU:n sisällä. Suomen tehtävänä on siis olla tässä aloitteellinen ja viedä myös feminististä ulkopolitiikkaa Euroopan unionin ytimeen. Euroopan unioni luotiin meille takaamaan kestävä rauha Eurooppaan. Ja itse olen myös Euroopan unionin jäsenyyttä aikanaan puolustanut ja sitä ajanut tällä perusteella. Nyt tuota kestävää rauhaa tarvitsee koko maailma. Ja tämä on yksi syy siihen, että olen ehdolla presidentiksi. Suomen vientituote Eurooppaan ja maailmalle on tasa-arvoa edistävä feministinen ulkopolitiikka. Kestävän kehityksen ja toivon sanoman vieminen sinne, missä ääriliikkeet ja miehinen uho tai sapelinkalistelu uhkaavat tehdä maailmasta sotatantereen. Sitä emme varmaan kukaan haluaisi. Hyvät kuulijat, tämän päivän Helsingin Sanomien mukaan tuolla eduskunnan puolustusvaliokunnan käytävillä käydään keskustelua naisten osallistumisesta maanpuolustukseen. Se oli tämän päivän aamun lehdessä. Huomasin tuo jutun yhteydessä kuva, jossa naiset opiskelevat sitomaan haavaa. Ja minusta tämä taito on ihan tarpeellinen. Itsekin olen SPR:n kurssit käynyt ja pidän sitä tarpeellisena taitona sekä miehille että naisille. Mutta minusta näihin kansalaistaitoihin kyllä kuuluu, että kaikille pitäisi antaa käsitys siitä, että mitkä on niitä uhkatekijöitä ja miten me voimme niihin nyt varautua. Silloin puhutaan kyberturvallisuudesta. Puhutaan hybridivaikuttamisesta, eli tämmöisestä eri tavoin tapahtuvasta vaikuttamisesta ulkopuolelta toisiin maihin. Sekä myös siitä, että miten kriisioloissa toimitaan. Kriisi voi olla monenlainen, se voi olla vaikka ympäristökriisi. Ja on hyvä, että kaikki tuntevat periaatteet. Ja näin ollen minusta tätä asiaa ei pidä lähestyä niin, että ajatellaan miesten ja naisten perinteisiä rooleja ja roolimalleja, vaan niin siten, että naisilla ja miehillä on oltava yhtäläiset tiedot ja taidot, miten tällaisissa olosuhteissa toimitaan. Hyvät kuulijat, syyskuun lopulla julkaistiin merkittävä suomalaisten nuorten asenteita selvittävä tutkimus. Sen teki Aalto-yliopiston kyberturvallisuuden professori Jarno Limnell ja sotatieteiden tohtori Jari Rantapelkonen. Usein kun puhutaan sisäisestä turvallisuudesta, niin katseet kohdistuvat aina
ulkoa tuleviin uhkiin ja terrorismiin. Tutkimuksesta käy kuitenkin ilmi se, että nuoret pitävät suurimpana turvallisuusuhkana suomalaisten keskinäistä eripuraa ja eriarvoistumista. Ja sanon, että nuorilla on kirkas katse. He näkevät, mitä maailmassa tapahtuu. He näkevät nuoria eri taustoista. He tietävät, mitä kadulla tapahtuu. Eriarvoistuminen on moniulotteinen yhteiskunnallinen ongelma. Sen toisessa päässä köyhyydestä, osattomuudesta ja työttömyydestä kärsivät ihmiset näkevät oman tilanteensa hyvin toivottomana. Samanaikaisesti me elämme aikaa, jossa parhaimmin palkatut yritysjohtajat ansaitsevat vuodessa palkkatuloina monikymmenkertaisesti keskivertopalkansaajan vuosiansioiden verran. Yhteiskunnan eri päät alkavat helposti elää omaa elämäänsä ikään kuin toistensa ohi. Yhteistä ymmärrystä arjesta ja tärkeistä asioista ei enää ole. Ja siksi pidän tätä eriarvoistumisen kehityksen katkaisemista niin tärkeänä. Limnell totesi lehtihaastattelussa viisaasti, että on erittäin tärkeää pitää Suomi tasavertaisena ja tasa-arvoisena yhteiskuntana, jotta nuorilla säilyy motivaatio puolustaa sitä. Aiempi talvisodan tarina ei enää itsessään ole vahva motivoiva tekijä. Olen hänen kanssaan aivan täysin samaa mieltä. Puolustamisen arvoista yhteiskuntaa tulee vaalia ja rakentaa huolella. Yhtenäinen ja eheä yhteiskunta on myös vahvempi ulkopuolelta tulevia uhkia vastaan. Nyt elävät sukupolvet tarvitsevat oman tarinansa Suomesta, joka yhdistää meitä vaikeina aikoina. Tasa-arvoisuus, yhdenvertaisuus ja oikeudenmukaisuus eivät siksi olekaan vain tavoiteltavia hyveitä, vaan ne ovat meidän yhteiskunnan lujuuden mitta. Nuoret ovat näin ollen oikealla jäljellä arvioidessaan tämän ajan turvallisuusuhkia. Minusta on myös lohdullista samalla huomata, että nämä nuorten määrittämät turvallisuusuhat ovat meidän omissa käsissämme. Uskallammeko laajentaa turvallisuuden käsitettämme huomioimaan eriarvoistumiskehitys? Uskallammeko tarjota politiikalla ratkaisuja ongelmien ennaltaehkäisemiseksi? Sellaista politiikkaa minä haluan ajaa, ja sellaista Suomea meidän tulisi rakentaa. Hyvät kuulijat, eilen julkaistiin suomalaisten NATO-kantoja mittaava kysely, ja selvä enemmistö pitää liittoutumattomuutta oikeana tienä. Suomen turvallisuuspolitiikan tämmöisenä keskeisenä kantavana voimanahan on, että me emme salli kenenkään käyttävän aluettamme muille maille vihamielisiin toimiin, ja että yhteistyö sotilaallisesti liittoutumattoman Ruotsin kanssa ja oma uskottavan puolustuskyvyn ylläpitäminen on tämä kestävä linja, ja näin se pitää olla jatkossakin. Minusta on tärkeää, että Suomen sotilaallinen puolustus jatkossakin perustuu Suomen itsenäisyyden ja alueellisen koskemattomuuden puolustamiseen, että se perustuu myös yleiseen asevelvollisuuteen ja sotilaalliseen liittoutumattomuuteen. Minusta ulko- ja turvallisuuspolitiikka on asioita, jossa ja näillä alueilla pitää aina päätökset pyrkiä tekemään ja linjaukset mahdollisimman laajassa yhteistyössä, ja sitä näin on tähän asti Suomen maassa toimittu. Ja suuret turvallisuuspoliittiset suunnanmuutokset voivat toteutua vain laajan kansalaiskeskustelun ja poliittisen prosessin kautta. Hyvät kuulijat, turvallisuuspolitiikan pitää minusta ensisijassa tähdätä vakavien konfliktien ja aseiden käyttöön johtavien tilanteiden välttämiseen. Ja siksi Suomen ensisijainen tavoite tulee olla konfliktien ulkopuolella pysyminen. Nykyisessä tilanteessa Suomi edistää parhaiten lähiympäristönsä vakautta ja omaa turvallisuuttaan sillä linjalla, jonka olemme vakiinnuttaneet sotilasliittoon kuulumattomana Euroopan unionin yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa aktiivisesti tukevana ja kehittävänä maana. On tärkeää, että Suomi arvioi niin maailmanlaajuisen kuin lähiympäristönsä turvallisuuspoliittisen tilanteen kehitystä avoimesti, realistisesti ja kattavasti ilman ideologisia silmälaseja. Hyvät kuulijat, meillä Suomessa perustuslaissa todetaan, että Suomen ulkopolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa.
Ja eduskunta hyväksyy kuitenkin kansainväliset velvoitteet ja niiden irtisanomisen sekä päättää kansainvälisten velvoitteiden voimaansaattamisesta siltä osin kuin perustuslaissa säädetään. Ja sodasta ja rauhasta päättää presidentti eduskunnan suostumuksella. Valtioneuvosto eli maan hallitus taas vastaa Euroopan unionissa tehtävien päätösten kansallisesta valmistelusta ja päättää niihin liittyvistä Suomen toimenpiteistä. Itselleni tämä on tutuksi tullut EU-puheenjohtajuuskaudella, jolloin toimin ministerinä. Meillä on selkeä työnjako siitä, miten Euroopan unionissa politiikkaa hoidetaan. Hyvät kuulijat, minun mielestäni Suomen nykyinen valtiosääntö on uudessa muodossaan EU-jäsenyyden aikana toiminut ihan tyydyttävällä tavalla. Olemme siis siitä onnellisessa asemassa, että meillä on tässä valtiojohdossa ikään kuin syvyyttä. Eri tilanteissa on mahdollista, että Suomen suhteessa ulkovaltoihin operatiivisina toimijoina voi ylimmällä tasolla toimia tasavallan presidentti, pääministeri ja ulkoministeri. Ja käytännössä tämä ei ole ollut ongelma, vaan on toimittu valtiosäännön mukaisesti niin, että ulkopolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti ja EU-politiikkaa muun hallituksen kanssa syvässä yhteistyössä eduskunnan hyväksymällä tavalla pääministeri. Politiikassa ei kuitenkaan voi koskaan olla millimetrin tarkasti rajattuja tontteja suhteessa henkilön toiminta-alueeseen, koska asiat ovat aina suhteellisesti määrittelykysymyksiä, eli asia jää aina myös tällaista henkilöiden ja instituutioiden kesken sovittelun tarvetta toimintatavoista. Ja tämä sitten tehdään aina kulloinkin kyseessä olevien henkilöiden kesken. Tässä yhteensovittamisessa ei ole tähän saakka ollut ongelmaa, ja luotan, että jatkossakin suomalaisilla on kokonaisedun näkevät johtajat ilman turhia reviiriotteluita. Hyvät kuulijat, haluan vielä tässä puheenvuoroni lopuksi korostaa, että kaikki ne ongelmineenkin Suomi on hieno maa elää. Tämä on minulle rakas maa. Tie tähän pisteeseen ei ole Suomelle ollut kuitenkaan millään tavalla helppo tai mutkaton. Hyvää yhteiskuntaa ei voi nimittäin pitää itsestäänselvyytenä. Tie tästä eteenpäin ei tule myöskään olemaan helppo tai mutkaton. Mutta minun Suomeni on avoin ja turvallinen maa, jossa luotetaan toisiimme, luotetaan oikeusjärjestelmään, hyvinvointivaltioon ja sitä kautta kaikki yhdessä toinen toisiimme. Minun Suomessani ei ole sijaa vihapuheelle ja ihmisarvon polkemiselle. Meidän on tarjottava vaikeisiin yhteiskunnallisiin haasteisiin aina kestäviä ratkaisuja. Tässäkään vaalissa ehdolla olevien ei minusta pidä puhua ääripäistä. Ihmisarvo nimittäin ei ole suhteellinen, ja sen puolustajat eivät ole ääripää, vaan ihmisarvo on absoluuttinen ja aina puolustettava. Minä tulen puolustamaan viimeiseen asti demokratiaa ja avointa yhteiskuntaa voimilta, jotka tätä pyrkivät horjuttamaan. Haluan tehdä selväksi, että Suomessa ei ole tilaa rasismille. Minä puolustan presidenttinä jokaista ihmistä. Hyvät ystävät, tästä syystä yksinkertaisesti olen liikkeellä. Kansainvälinen ajattelu, tasa-arvo, kohtuus, oikeudenmukaisuus, inhimillisyys ja yhteisvastuu, ne ovat asioita, joiden puolesta olen koko elämäni työtä tehnyt ja tulen tekemään myös näissä vaaleissa. Mielestäni Suomi ei ole Suomi ilman tasa-arvoa. Kiitos. Kiitos tästä painavasta puheenvuorosta. Ja nyt me voimme siirtyä yleisökysymyksiin. Meillä on täällä etualalla mikrofoni, eli odottakaa, että saatte mikrofonin ennen kuin kysytte kysymyksen. Ja nyt voitaisiin ottaa ihan viittaamalla, mistä löytyisi ensimmäinen kysyjä. Siellä takana, herra. Miten te toimisitte tasavallan presidenttinä Naton ja Venäjän välissä? Ja millaiset teillä on suhteet Kremliin ja Brysseliin? Tulisiko vielä toinenkin
Joo, sä sanoit, että sä oot feministi, eikö? Anteeksi? Sanoit, että oot feministi, eikö? Feministi, kyllä. Joo. Ja sä puhuit miehistä ja naisista. Niin mä haluaisin kysyä semmoista juttua, että mitä mieltä oot tuosta sukupuolineutraaliudesta, eli sukupuolten liiallisen korostamisen vähentämisestä, ja voisiko sukupuolineutraalius vähentää toksista maskuliinisuutta ja näin vähentää seksuaalista häirintää, väkivaltaa ja syrjäytymistä? Eli tuohon turvallisuuspolitiikkaan liittyen, että jos te kuitenkin kannatatte yleistä asevelvollisuutta mutta sitten, ja sille, että se koskisi miehiä, niin eikö sen sitä silloin pitäisi koskea myös naisia? Niin, jos lähdetään vastaamaan kolme kysymystä, se on aina kolme asiaa ihminen muistaa ja yleensäkin pysyy hereillä sen ajan. Tämä yleinen asevelvollisuus, jos tästä päästä lähdetään liikkeelle, niin mä pidän tärkeänä sitä, että meillä on oma armeija ja meillä on yleinen asevelvollisuus. Eli minä en pidä palkka-armeija ajattelusta, koska siinä on aina riskinä se, että ne, jotka kauheasti haluaa sotia, niin ne menee sinne palvelukseen. Et se on sellaista yhteiskuntaa niin kuin kokoavaa myös, että meillä on oma yleinen asevelvollisuus ja tällä hetkellä se koskettaa miehiä. Naiset voi mennä vapaaehtoisesti. Nyt kun tästä keskustellaan siitä, että mikä tämä naisten rooli on tässä niin kuin maanpuolustuksen suhteen tai maanpuolustustaitojen suhteen, niin mä en ole lähtenyt niin kuin suoralta kädeltä ainakaan kannattamaan naisille asevelvollisuutta, mutta mä olen sitä mieltä, että tätä naisten osallistumista ja naisten osaamista ja myös miesten osaamista näissä uusissa uhkissa ja niissä, mitkä koskettaa meitä tulevaisuudessa, jotka ovat näitä meidän turvallisuusuhkia, niin näissä tietoisuuden rakentamista ja vahvistamista pitäisi pystyä tekemään. Ja mä mielelläni näkisin, että tästä käyttäisi yhteiskunnassa semmoinen avoin keskustelu, että siihen kaikki osallistuvat, koska ajat muuttuu ja erilaiset ja uudet sukupolvet tulevat, niin varmasti ajatuksiakin on erilaisia tänä päivänä. Ja näin ollen voisi olla viisasta siihen asettaa tämmöinen parlamentaarinen selvitys, joka selvittäisi sitä, että mitä nämä meidän tarpeet on, että millä tavalla me voimme olla vahvempia myös ulkoisia uhkia ja kriisitilanteita varten. Sitten tähän sukupuolineutraali kysymykseen, niin minusta kaikki sellainen, joka ylikorostaa sitä, että tätä dikotomiaa, että miehet ja naiset, niin se heikentää meidän ymmärrystä siitä, että me ihmiset varioidaan hyvin eri tavoin. Ja se, että meillä niin kuin lainsäädäntöä on tähän suuntaan viety, niin minusta se on ollut hyvä. Esimerkiksi avioliittolaista viimeisin esimerkki, niin se on hyvä asia, että on edetty tässä suhteessa. Vielä on varmasti paljon tehtävää. Sitten se kysymys, että miten tässä Venäjän naapurimaana. Laajennan tämän kysymyksen nyt siihen, että miten mä tarkastelen tätä meidän Suomen tilannetta ja missä me eletään tässä lähiympäristössä, niin minusta keskeistä on se, että me tässä Itämeren ympärillä Suomi valtiona kaikin tavoin edistää sitä, että vuoropuhelu, vakaa kehitys ja rauha säilyy. Eli hyvät yhteistyösuhteet naapurimaihin on se kaiken lähtökohta. Sitä on tehty ja sillä linjalla pitää myös jatkaa. Nyt kun Suomi on Euroopan unionin jäsen, niin me olemme mukana suhteessa Venäjään myös näissä pakotteissa. Ja minusta Suomi Euroopan unionin jäsenmaana, sen pitää kiinni niistä sopimuksista, mitkä on tehty. Mutta yhtä lailla me voidaan pitää keskusteluyhteyttä Venäjään, ja niin pitääkin tehdä. Minusta suurimmat kysymykset, joita Venäjän suhteen pitää ylläpitää, liittyvät ympäristökysymyksiin ja siihen, että jotta me päästään Pariisin sopimuksen tavoitteisiin, niin on tärkeää myös, että täällä Venäjän alueella, varsinkin tätä arktista aluetta rasittaa paljon Venäjän
pohjoisosissa olevat hiilivoimalat ja niiden saaminen muutettua sellaisiksi, että ne on päästöttömiä, vähäpäästöisempiä, niin on minusta ihan keskeinen asia. Tämä arktisen alueen roudan sulaminen on meidän tulevaisuuden kannalta iso asia. Jäätiköt sulaa ja arktinen alue sulaa. Ja sen estämiseksi täytyy nyt Suomen arktisen neuvoston puheenjohtajana keskittyä siihen, että voimme kansainvälisellä yhteistyöllä vähentää myös päästöjä. Vähentää sitä nokea, joka aiheuttaa sen, että jäätiköt ja arktinen alue sulaa. Muun muassa se on yksi asia. Ja Itämeren ympäristössä on meillä muitakin ympäristöasioita ratkottavana, näitä jätelaitoksia, jotka uhkaavat meitä ja kaikkia. Eli ympäristökysymykset keskeisenä asiana, niitä pitäisi yllä. Olemme Euroopan unionin jäsen, ja meidän pitää olla aktiivinen toimija nyt Euroopan unionissa ja viedä eteenpäin myös ulko- ja turvallisuuspolitiikassa yhteistyöhankkeita ja yhteistyön kehittämistä ja tiivistämistä. Niissä pöydissä Suomen kannattaa olla mukana. Se on se meidän arvoyhteisö. Se on se meille tärkeä alue. Ja sitten teemme hyvää yhteistyötä Pohjoismaiden kanssa. Me olemme jo vuosikymmenet toimittu Pohjoismaat ikään kuin yhteisenä perheenä. Ja ulko- ja turvallisuuspolitiikan ja puolustuspolitiikan osalta niin Ruotsi on tietenkin se keskeinen yhteistyökumppani. Ja Ruotsin kanssa näin todella tärkeänä tulevaisuudessakin yhteistyön tiivistämisen. Mutta sitten vielä puhun siitä myös, että tässäkin tämä laajan turvallisuuden käsite, eli kaikin tavoin edistää vuoropuhelua, dialogia, yhteistyötä. Ja myös täällä Suomessa presidenttinä korostaisin myös sitä, että miksi on tärkeää, että me olemme Euroopan unionin jäseninä. Jos mä itse ajattelen omaa nuoruuttani, niin kun mä opiskelin Helsingin yliopistossa, niin ei mulla ollut mahdollisuutta lähteä vaihtoon toiseen EU-maahan tai ulkomaille. Sellaisia rahoitusjärjestelmiä ei ollut olemassa, niin kuin tänä päivänä on. Ja nyt omat nuoret ovat voineet mennä vaihtoon. Ja se on laajennettu muille koulutusaloille. Se on tullut ammattikorkeakouluihin, ammatilliseen koulutukseen. Ja näin täytyy ollakin. Vuorovaikutusta, yhteistyötä, talouden, politiikan, kulttuurin kaikilla aloilla. Se on myös sitä liimaa, joka luo vakautta ja turvallisuutta. No niin, meillä olisi vielä ainakin yhdelle napakalle kysymykselle aikaa sieltä takarivistä. Martti Havin Keravalta. Olen kehitysyhteistyöjärjestö Solidaarisuuden hallituksen jäsen ja meiltäkin leikattiin se 40% ja sehän aiheutti sen, että jouduimme muutaman kuukauden sisällä perumaan tai keskeyttämään Ugandan projekti, joka keskittyy tällaisen naisten sukupuolitilanteen parantamiseen, silpomisen estämiseen ja muihin. Mutta eli sen sijaan hallitus antoi liikemiehille lisää rahaa tällaisen liikemiesten tai yritysten kautta tehtävään kehitystyöhön. Pelimiehet on tietenkin paikalla. Mutta sitten kysymykseen. Nyt on puhuttu paljon siitä, että ihmisille pitäisi jäädä enemmän rahaa omista ansioistaan ja veroja alentaa. Niin onko teillä rouva Haatainen tai presidentti rouva Haatainen käsitys siitä, että mihin tällainen johtaa, jos se toteutuu? Verot pois ja jokainen päättää sitten täydellisesti omista menoistaan, omista hankinnoistaan. Tuohon kehitysyhteistyömäärärahojen leikkaamiseen ei voi muuta todeta, kun olen todella surullinen siitä, että hallitus on niitä leikannut. Näitä hankkeita on todella jouduttu nopealla aikataululla nyt ajamaan alas. Ja kun lähtee lähes puolet, 40% rahoituksesta, niin se on iso määrä. Ja se saattaa ehkä joku saattaa ajatella, että no okei, nyt kun oli nyt niin kuin vaikeaa, että leikataan ja sitten palautetaan. Mutta nämä hankkeet ei lähde käyntiin hetkessä. Niitä on rakennettu vuosia ja ne on käynnistetty, ne on menossa ja nyt ne ajetaan alas. Sen takia tämä on tämmöistä hölmöläisen
puuhaa nyt tämä leikkaaminen, ja sitten se koituu vielä kaiken kaikkiaan niin siihen, että me emme pysty tekemään sitä politiikkaa, mitä meidän tänä päivänä tulevaisuuden, meidän jo omienkin puolesta pitäisi tehdä, saatikaan sitten, että sillä on merkitys siellä näissä maissa, suunnattoman suuri merkitys näille ihmisille. Mutta sitten tähän verotukseen, niin oikeudenmukainen verotus ja tasaava verotus on osa hyvinvointiyhteiskuntaa. Eli se siinä toimii periaate, että ne antaa enemmän, joilla on. Eli progressiivinen verotus on koettu tähän saakka kansalaisten mielestä oikeudenmukaisena. Mutta minusta on tärkeää se, että me pidämme myös siitä hyvinvointiyhteiskunnasta huolta, että ne palvelut elää ajassa ja se toiminta, mitä tehdään, niin se vastaa siihen, että se vastaa niihin tarpeisiin, joita ihmisillä on. Ja tämän takia hyvinvointiyhteiskunta ei ole koskaan valmis, sitä pitää aina tarkistaa, paikata ja korjata niin, että kansalaisten luottamus siihen säilyy, että kaikki kokevat sen omakseen. Silloin myös valmius rahoittaa sitä on myös vahva. Eli en pidä hyvänä tällaista ajatussuuntaa, että veroja kovasti lasketaan tai mennään tasaverojärjestelmiin, vaan minun mielestä rahoituspohjasta pitää hyvää huolta, sitä pitää laajentaa muuannekin kuin tuloveroihin, ja sitten samanaikaisesti meidän pitää huolta siitä, että hyvinvointiyhteiskunta kaikkinensa on tehokas, toimiva ja palvelut laadukkaita ja sellaisia, että ne vastaa tämän päivän ihmisten tarpeisiin. Joo, kiitos. Meidän aikamme alkaa olla päätöksissä. Kiitos yleisölle, että tulitte paikalle. Kiitos kysymyksistä. Lopuksi haluaisin antaa vielä meidän esiintyjällemme tämän syksyn kirjauutuuden Poliittinen valta Suomessa. Täällä muun muassa on Mari K-Niemen luku politiikan johtajuuden puolesta. Varmasti kiinnostaa teitä paljon. Olkaa hyvä. Kiitos.